Tuo kytkin lakkas irrottamasta, niin mä avasin ton variaattorin. Ja tuo kytkin kello muuttunut vähän tommoseksi kummanmalliseksi ja nämä kytkin palat rupes pursumaan ulos tuolta kellosta. Ei tainnut kestää näitä kierroksia tämä TGP niminen variaattori. Tilasin siihen tommosen Poliinin kytkinkellon ja itse asiassa siihen semmoisen tukipannan tuohon ympärille. Jos tämä moottori pyörii 12 000 kierrosta minuutissa, niin tämä kytkin pyörii 20 000. Ja kun perävälit on 11, niin tämä takapyörä pyörii silloin vajaata 2000, 1850, joka tekee nopeutena noin 150. Kyllähän näiden osien pitäisi semmoiset nopeudet sietää. No, saa nähdä. Nyt tässä olisi tämmönen vähän avarampi pakoputki paikallaan. Edelleen kaasari. Ruisku roikkuu tuolla. Poltetaan sit paikalleen, kun on saatu nää ensimmäiset testit tällä putkella. Täällä putken päässä on tämmönen rajoitinprikkasysteemi. Mulla on siihen erikokoisia prikkoja. Ja kokeillaan millä tulee sopiva pakovastus. Prikat on tuossa. Tässä meillä on tuo vakiopakoputkella mitattu. Tää on ollut paras veto, eli 5,4 hevosvoimaa. Ja toinen käppyrä on pakolämpötila. Se on vielä ihan kohtuu alhaalla. Sitten on tämä uusi putki 12,5 millisellä rajoitinprikalla. Lämpötila on vähän laskenut ja teho on noussut 6,3 hevosvoimaa. Eli avarampi putki auttoi noin hevosvoiman. Sitten olisi 14 millinen rajoitinprikka. Lievä parannus, mutta tuossa 8000 jälkeen jäi tuosta 12 millin prikasta. Sitten olisi 15 millinen prikka. Pistetään noita vanhoja vähän pois. Viisitoista millinen prikka toi taas pikkusen lisää. Pakolämpötila pysyy suunnilleen samana tuolla. Pakolämpöanturi temppuilemaan. Ja 16,5 millinen prikka. Taas parane piirun verran.
18 millinen prikka. Siinä jo tipahti. Tehot laski jonkun verran. Sitten 21 millinen prikka. Väri on kyllä vähän surkea. Tuo keltainen ei näy kunnolla. Näyttäisi, että 16,5 millinen rajoitin prikka on. Antaa parhaan tehon. Eli tässä oli tuo omatekoinen pakoputki ja kaasari. Tässä on vielä tuo käytetyn pakoputken suunnittelu siitti. Tämä on laskettu niillä Blairin kaavoilla. Eli tavoitteena 13 000 kierrosta ja ajoitus 190 astetta. Tavoiteltu teho 12 hevosvoimaa. Näillä lähtöarvoilla on saatu tämän näköinen putki. Se nyt ei prikulleen näiden mittojen mukaan ole tehty, mutta aika lähellä.